Sillä on tärkeä peli sunnuntaina. Tai kaikkihan tässä on tärkeitä. En mä Interin vastaan sanoa. Kun tarkoitan sitä mestaruutta. Se on se toinen joku voittaa sinne. Sitä ei tarkoita siihen. Minä en usko enää tuohon Interiin. Kyllä toi Inter-peli tänään on sitä SJK jos katsotaan se loppuvaihe, putkeen tuohon loppuun, niin katsotaan. Kyllä oikein mennään tosi monta peliä jäljellä. Mutta ei se kyllä. Lupilla mun mielestä itse asiassa eilinen oma, mun mielestä näki parempaan suuntaan 3 vikaa peliä. Joo. Mutta jos eilinen taas on mahdollisesti kaiken. Hyville tyypillinen kenttä. Haluaa pidetään. Eikä sehän, jos se valmentaja menettää pukin tai ringin luottamuksen, niin sitten on katsottu. Joo, kyllä. Mä oon sen verran fiksu jätki, että mä luulen, ettei. Suosiossa on lähdetty tasolla. Joo, mä olen sellaista, että Suuströmpi sanoi, että hänelle ei tarjottu. Unohti tarjota. laulullakaan. Siellä on jotain. Siinä oli aikaa. Tässä on nytkin lukilusta valmentaa. Se on tietenkin Suomessa se, missä maksetaan enemmän. Siitä lähteisi kierre, kuka sen paikan ottaa. Niin. Joo, niin. Eero, moi. Sä voittanut kaikki pelit. Mä oon voittanut erään. Aha. Meillä on mitään hätää. Onks Tuomo vielä Itä-kiertueella? Kyllä se Suomeen on tullut. Joo. Kyllä se Suomeen on tullut jo, mutta se on jossain oliko sillä joku työreissu tai joku. Missä se on? Pari viikkoa se oli niin sanotusti. Hongkongissa ja Japanissa. No se hyvä, että meillä on näitä. Toi on ihan toi on se. Pailottelee. Välillä jos jokin Se on aika painava käynnissä. Siis tosi käynnissä hyvä servi, mutta sit on niinku välillä hajoaa peli. Arena on tullut siihen kohtaan. No se vähän näyttää Korpui ja tai Riku käy välillä.
Kivariporukkaa Jokerilla ja niitä muita hämmästä kerran viikossa. Pari viikkoa meni 2 kertaa viikossa. Kerran viikossa pääsi. Okei. Mä oon varmaan viimeksi oikein käsin sen kanssa 2 vuotta sitten. Mä oon ollut Asian manuketta. Joo, mä näin, katsotaan Luukka kuvaa niitä liikaprojekteja. Mä näin siellä joukon jälkeen viikossa. Pienestä kuvasta katsotaan. Mikä hitto tuolla on pelaa. Joku tutkisti, että kai ei niitä ekat lyönyt sitten. Tuudista vähän ihmiset, kun niistä on Mitä teillä on alla peli? No ei aika melko. Minä on niinku toisia pelejä. Sen tän jälkeen vielä yksi. Meillä on tosi hyviä. Tää on vähän koutsaa. Vois nauraa, että haluaa koutsaa. Tää on vähän koutsaa, niin on kaikki hiekkaa, mitä väärin. Siitä on mukaan. Tässä perässä nyt on boksi. Joo, tässä vaan sopii, että mihinkä suuntaan. Ne varot ruokaa pois. Ja sit jos vaan sinne. Mitä ikinä kun vittu? Noniin pojat kimppuu vielä. Ja mä pidän meinaa sitä ja auton Vessi tulisi kuitenkin. Mitä voimme se voi? On jo vapaana oikein hyvä. Sillähän kutsuu kahdesta ihan mieletön oppositioa vastaan. Kauin. Mutta katso se eilen sen hakan. En mä katso sitä eilen sitä. Näyttää 40 kiloa Kotkolle sitä Karsianpäin. Oulu voi. Johtivat, mitä sinä? Johti 81 pelissä. 1 vuotta hävisi 2 tänään jos Kotka ottaa 1 katsotaan kahden, että tulee tessi. Se on. Täällä on kyllä yhtään vaan. Mitä sieltä toisesta Kotka-päivistä? Kotkalla nahaa siellä. Samaa mieltä, että se toinen on se varoittaneessa muuta sinne Oi! Jotenlaisia kyllä. Paljon äänteellä kattonut. Ei oo kappalaisena muuta. Onko vähän edimännikäistä sanotaanko näin, että millä nämä tuli silloin vuosi. Ja nyt kun tuli noin artikoita, kun noin, niin se rooli vähän muuttuu. Kyllä. Se on eihän. Sillä mä ajattelin, että kyllähän ne sillä Aika vaan, että leviämisellä on tällä kaikki. Se pitää tehdä.
katsotaan miltä se maistuu, kun tää ei oo niinku vedolla voitettu. Tää on vilpinä vääryydenä puhumalla voitettu. Sä oot sellainen papukaija, että sä puhut mun pökerissä. Se maistuu vielä paremmin. On hyvä. Mä oon seuraava. Tai syödään joku verran. Mä oon seuraava. Helpommin pääsen päivällä sänkyyn, kun saa sulta vetoja takaisin. Joo, Mä oon pelannut nyt, mutta se on vielä kyllä sellaista varsinkin yrittää pystyä vetää tosta. Se ottaako helposti. Se on aina ennen kuin otetaan vedettä. Se kestää vuoden paremmin. Joo. Tämä on hyvä liikuntamuoto. Joo, ja siis kyllä mä oon ihan tosissaan vetänyt. Siis golfiin on pystyttävää, se riittää mulle. Riittää kyllä enemmän. Kyllä mä sitten pari kertaa viikossa pelaamassa ja voin sanoa, että kyllä mä oon kuminauhaa heiluttanut vähän perittävää. Ei paljon. Sitten pystyy Se teki kohtalaisen tiiltä, se tappoi siinä viimeisellä. Se kertaa siitä. No 12 tähän mennessä kovin. Näisääntillä on ollut 14. Eikö 14 näisääntillä? Sä et tästä oikein tiedä mitä sä näytät. Ei, kyllä täytyy aina korjata. Matt Davidilla on se 12. Niin. Mitä se saa? Davidin saa kyllä isommata päivää. No saa, sehän menee kohta 20. Niin meni. Sitten tämä on hauska, se oli puolet markkasakaloista. Niin. Lautakin se markkana tai jos joku ostaa sen pois ja mitä. Toihan on tossa diilissä kaikki ihmiset. Se on vaikka. Onko? Eli siellä on sentteri kyllä. Mutta onhan ne siellä se baseball pelaavat aika kiva. Sehän se yksi Japanin kohta teki miljoonaa. Siinä on hyvä urheilukeskus, passi tehdä kaikista näistä jotain. Paljonko on? Tuo baseball oli ruussa. 156. Kyllä. Pitkään tämä hakkaa. Sitä alkaa tehdä. Siis, sehän Se lyö ja kaikki muut istuu. ne vetää mälliä siinä just. Niin ja siellä on katsojia koko räppi. Se on tosta yhtä todennäköisesti yhtä mielenkiintoista, että päästä kellaan. Käsittämättä mä en ole tätäkin saa heti hyvää. Mä katselin kerta, kun se oli Nykis kattoo sitä matsia. Sitten sillä oli joku firman lippu ja tuli mieleen, että joku tuli heipaan. John McEnroe. Sitten se oli. En tiedä paljon tää on värikäs. Sama lohko. En ole mitään hajua, kuka se luettaa. Kuka voisi Mutta siis taitavia kunniemme on pistää sitä palloa, kun ne on kauhean kengässä. Joo, nyt on vielä tietokoneella tulee se ruutu siihen, että onko se syöty oikein vai väärin. Sitten se näyttää, että se ruutu ilman. En mä se. Se ole hyvä! Näkyy heti syöty puolella. Kyllä saa järjestelmän vauhdin siitä paljon. Kyllä, on niilläkin. Tiedättekö paljon sulkapallo on kovin joukkoja? se on mitään Ei, totta kai. Yli 500. Se on hieno laji katsoa. Siinä baarin vieressä, kun näkee oikeasti, että se tulee lujaksi. Mä voin katsoa, nyt se on se arkku puuttunut. Aina käy. Joo, siis tulee. Siellä on kovat pelit. Mä otan baarin. Liian hyviä, taas vähän lyhyen. Eikö mitään siinä on joka palloa pystyy? On se 40 minuuttia. Mut siitä sellaisia pikapelejä 3. Noniin pojat, tästä lähtee 5 erää kiinni. Siinä on esimerkiksi naisten tanssipelien ei Se on itse asiassa se, että parhaat on erikoistunut uppeet. Ne ei pelaa Ei.
Sekanelit on vielä kans hienoa siitä. Se on todella. Mä oon kerran ollut siellä Birminghamissa, missä on tällaisen All England-kisan. Mä oon kerran käynyt katsomaan. Siinä on huomattavasti pienemmät paikattavassa. Ja mentiin riittää niitä pieniä. Tässä maailman parhaan mukaan, niin siellä on 400 000. Taitaa lukea. Vai 3? On tää 400 000. No jotain. Nyt on Kiinassa, Smashipinassa yli 2 miljoonaa. Joleho! Hieno kisa olla siinä vieressä. On vähäinen harmi. Mä ajattelen, että tulee kaikki maailman kohdalla. Mistä sä ois tiedä? Mut siis sinnehän lähtee sen Aasiassa pistää. Siellä se on. Kyllä. Ja siis toi ehdottomasti on vuoden kansainvälisestä kovin kisa. Sieltä on paljon niitä Hanhesulan matkia ja maapäällä. Joo, vielä. Tämä pinna. Olis katso hyvä. Sano sit, kun haluat toisen nimen kipan. Joo, kaunis. Mä nappaan Veikan, kun mä oon Veikan. Jos sä toiset kahvi, niin mä otan ton. Koko pelistä. Koko pelistä? Annoin nyt tätä. Oho, ei tiedä vielä. Ei tiedä. Joo. En mä oo. Vielä. Sillä vielä varmaan paljon tupakaksi. Vähän nousi. Varmistat aina tän Veikan kemoituksen, kun sä vedät niitä. Mutta en mä voi muuta tehdä. Niin. Vähän saa se puheenjohtajan tuon tuota potkut heti, mikä olisi ehkä hyväksi. Se on parhaita paloja. Mitä niillä on? 72 vuotta. 73. Kurva ei enää ota syöttöön. Kato Mauno ottaa tässä. Vesterillä ottaa tästä. Minus pitää laittaa. Pikkupojalta tikkarin nappaisi julkaisun kanssa. Sen verran pitää tukea, kun se juoksit tuonne. Sen verran pitää yhtä, että ei Veikassa kolmella. Tärkeitä pisteitä. Hyvitte pojat klaaresitte se. Mauno, kuka teille teki taktiikka?